Sinessä. Seppo. Sinessä. Seppo. Sinessä. Seppo. Sinessä. Seppo. Melkoinen sonne, melkoinen sonne, melkoinen sonne, melkoinen sonne. Vähän paketti hiivaa, paketti hiivaa, paketti hiivaa, paketti hiivaa. Jos on siinä kaikessa rauhassa saada, jos on siinä kaikessa rauhassa saada, jos on siinä kaikessa rauhassa saada, jos on siinä kaikessa rauhassa saada. Terve meno!